Morjesta vaan. Ja nyt olisi juomatestissä viskiä taas vaihteeksi. Halpis viskiä. Skottilaista. Eli tämmönen kuin Huntington House. Huntington House. Ja 40 volttista tietenkin. Mä makso 20 € 40 senttiä. Semmonen. Noin se korkki narahtaa iloisesti auki. Viikonlopun merkiksi. Sen takia minä näitä halpoja viskejä ostelen, kun näitä noin 20 viskejä on aika paljon alkossa. Että esimerkiksi konjakit ja kaikki toiset on paljon kalliimpia, ja onhan niitä paljon kalliimpia viskejä, että en minä niitä osta, mutta tämmöiset kukkaron myötäiset viskit, niin nämä on ihan testattavia, kun mitkä parikymppiä suunnilleen maksaa, niin tämmöisiä saattaa testailla ja ostella aina silloin tällöin. Mutta joo. Joo. Tässä on vähän semmoista puuta. Semmoista mallasta, niin kuin viljaa tai jotakin. Pikkusen on savua, ei kovin paljon, mutta jonkun verran kuitenkin. Jokseenkin kuivahko. Lämmittävä. Ja enemmänkin terävä. Ei niinkään pehmeä, vaan enemmän terävä. Eli ei mikään semmoinen älyttömän laadukkaan tuntunen. Joo. Mutta en minä olettanutkaan, että tämä mitään laadukasta osin. Tai siis semmoista oikeasti niin sanotusti hyvää. Mutta kyllä tämä ihan menee. On niitä huonompiakin maistettu. Ja varmasti kolan kanssa mennään helvetin hyvin. Ei epäilystäkään. Mutta joo. Annetaan tälle apaattirallaa 6/10. Ei mikään huippuhyvä, mutta ei nyt ihan paskakka. Hinta sekseen toimiva.